Miten se on, Olli? Mestaruusliigan syyskausi alkaa olemaan yhtä välillä nipussa. Miltä näyttääpi? No miten? Siinähän oli hieno pätkä Eurocupien jälkeen. 5 voittoa putkeen, sitten nyt on tullut pari kertaa kärsää. Ja... huomenna on siellä Korso vieraissa ja sitten jää tässä joululomille. Eipä siinä sen kummemmin. Mitä kansainvälistä peleistä, mitä mietteitä, mitä jäi käteen? No joo, päästiin vähän kahta eri tasosta joukkuetta vastaan pelaamaan. Että ensimmäinen joukkue oli aika lailla samantasoinen porukka kuin meidän oma joukkue on. Ja se klaarattiin ihan hienosti se norjalaisjoukkue ja sitten tulikin astetta kovempi vastustaja Valko-Venäjältä, joka näyttää jyräävän nyt aika pitkälle tuossa Challenge Cupissa. Tiettyä kovuutta jäi siitä kyllä matkaa ja sitä kautta kyllä pelin tasokin nousi sitten liigapeleihin. No jos ajattelee koko syyskauden pelejä, koko siis mestaruusliigaa, niin jos vertaat viime vuoteen, niin mitä eroa? No selkeästi semmoinen ero, että hyvä ja huonon pelin taso on pienentynyt ja se on pienentynyt sillä lailla, että se huonon pelin taso on noussut, onneksi niin päin. Että vähän sillä heikommallakin pelillä pystytään ottamaan pisteitä vastustajilta ja sitä kautta ollaan vähän paremmissa asemissa nyt kuin viime vuonna. No mitäs Ettan porukka tekee joulutauolla sen korsoreissun jälkeen? 9 päivää joukkueharjoituksesta lepoa ja just raapustin paperin tuossa, niin jokainen tekee 3 aerobista fysiikkaharjoitusta ja 3 painonnostoharjoitusta. Että niillä pitäisi pysyä se vire sitten tuonne 29. päivää aloitellaan taas. Minkälaisia ajatuksia ja suunnitelmia kevääseen, jos katsoo vaikka runkosarjan loppuun näin ensin? No joo, siinä on aika kutkuttava tilanne tuossa sarjataulukossa, että jokainen piste on aika tärkeä. Että siinä on hyvät mahdollisuudet vielä taistella kotiedusta, niin kyllä me siitä taistellaan loppuun asti kynsiä hampaa. Että meillä on ihan hieno ohjelma nyt, että pystytään pelaamaan yhtä peliä viikkoa ja luulen, että se sopii meille ihan hyvin. Siellä on homma. Sitten voi laittaa vielä jouluterveistä. No joo, jouluterveistä Ämmille ja äijälle. Keskiperunka.